Saadaanko pikku reportaasi tästä? No tästä pikkumäältä. Puoli tuntiahan tänne kesti kiivetä. 7 kilometriä. 20% nousua. Et semmonen tapaus. Miltä se tuntuu nyt sitten? No, ihan hyvältä. Voittajan on helppo hymyillä. Kyllä. Televisiomasto, ei kun kännykkä. Kuinka korkea tää oli? 1880. Tohon 20 metriä tohon alapuolelle. Eli tää on niinku 1900. Joo. 1900. Sateenkaarikin tuolla. Harvemmin on sateenkaari alapuolella. Niin. Ja kirkkaalla ilmalla täältä pitäisi näkyä 1/6 koko Norjasta.